Eeva Alice Taivainen, omaa sukua Virkkunen Snellman, sanotaan vähän lisää. Olen aloittanut siis Malmilta olympiavuonna 1952. Ja siihen aikaan esimerkiksi lennettiin, kun oli, lennettiin kaksi erillistä keikkaa Tukholmaan. Sama miehistö teki kaksi. Joo. Ja miten päädyit hakemaan töihin lentoyhtiöön? Tetti Pitkäniemi. Joku haastattelu oli tämmöinen, mitä ensimmäisiä lentoemäntiä. Mä näin jonkun kuvan ja hänen haastattelun ja mä riemastuin tosi paljon siitä. Ja mä muistan sitten, että mä lensinkin tämän Tetin kanssa jonkun lennon ja sanoin, että kiitos siitä, että tämä on syy, miksi mä oon nyt Airossa. Et mikä siinä kiehtoi, mikä sai hakemaan, että oliko se, no varmaan se, munhan on pitänyt mä ensinnäkin rakastan hirveästi lapsia ja munhan piti hakeutua Ebenezeri, joka on tämmöinen lastentarhan johtajat. Ja sinne mä olin jo ilmoittautunutkin ja sen piti alkaa sitten, mutta sitten tuli Aero ja sitten tämä muuttui tämä suunnitelma. Oliko se lentäminen vai matkustaminen vai mikä? Mä luulen, että ihmiset. Niin, joo. Mä aina rakastanut ihmisiä. Mulla on joku semmoinen addikti. Mä oon ihan ihmisaddikti sillä tavalla. No minkälaista koulutusta tai perehdytystä työnantajan puolesta järjestettiin silloin näihin työtehtäviin? No olihan meillä esimerkiksi silloin, mutta tämä koskee taas Dakotaa. No ihan ylipäätään, että minkä no, silloin... No meillä oli semmoinen, jonka mulla oli semmoinen ohjelmakin Dakotaan, siis meidän koulutus, joka kesti, mitähän se kesti, ei se kestänyt kuin 5-6 viikkoa. Niin se ohjelma on, mä oon antanut sen tänne museoon. Ja siinä eri asiantuntijat sitten kertoi kaikkia. Kapteeni Forsberg kertoi alkoholista, sitten semmoinen maisteri Nurminen, joka oli sääpalvelun päällikkö, niin hän piti luentoja eri alojen. Se oli ihan hyvä se koulutus. Muistatko, että oliko konvariin sitten jotenkin erilaista koulutusta sitten vielä tarjolla? No aina on ollut perehdyttämistä. Aina on ollut perehdyttämistä. Ja niitä oppilaslentoja, kyllä. Ehdin lentää ihan... siis kaikki nämä paitsi DC-10, 8 oli siellä, DC-8 oli välissä. Joo, nämä ihan sitten nämä viimeiset koneet, niin nämä laajarunkokoneet, niin ne on poissa. Harjoitukset oli kyllä äärettömän hyviä. Ja nämä oli mieleen painuvia. Ja se, että siinä piti aina, se opetettiin, että pitää olla aina käsineet kädessä. Että kun sä istut siellä exitillä, mikä tahansa kone on, niin sä oot aina valmis sitten. Ja se on jäänyt mulla niin päälle, että mä vois ajatella, että mä lähtisin mun mankkaan pihasta ajamaan autolla, jos mulla olisi käsineet kädessä. Jos ajattelee tätä lentämistä ja emännän tehtävää, niin... Mehän ollaan sama, meillähän on se sama tehtävä, oli sitten konetyyppi mikä tahansa. Ja palvelun erilaisuushan sitten riippuu vähän siitä koneesta. Jos nyt ajatellaan, että Dakota on kannuspyörä, niin onhan siellä työskentely ihan erilaista kuin Converse, jossa on näin tasasta ja olosuhteet ihan toista. Ja se on niin kummallista, että se vaikutti myös matkustajiin. Että se aika, kun mä ajattelen sitä aikaa Dakotalla olympiakesänä, niin matkustajat oli niin nöyriä, kiitollisia, ne oli kiinnostuneita. Sitten kun mennään eteenpäin, niin ihmisistä tavallaan tulee semmoisia kokeneita ja ei aina sitten niin... kiitollisiakaan matkustajia. Jotenkin mua kiinnostaa hirveästi juuri se näiden konetyyppien tämä kehitys, joka aina vaikuttaa myös sit lentoemännän työhön. Koska jos mä ajattelen, että lensin kuitenkin aika kauan Dakotalla ja sitten tuli Convair, niin sehän oli niin kuin ihmeiden ihme, että tasainen kävellä siellä, leveä käytävä ja se vielä, että siellä oli
siellä takana se kuulutus, se oli jotain aivan uskomatonta, että siis pääsee kuuluttamaan. Ja kun ajattelin, Dakotassa oli ne paikkailmoitukset. Niin ja mä muistan kaksi ensimmäistä kuulutustakin sieltä, kun mä olin niin tohkeissani, että onko tämä tämmöinen tekniikka, että mä voin puhua. Varmasti oli kysymyksessä Pariisin lento. Ja mä kuulutin, mulla oli 3 vuoden ranska ja omasta mielestä ihan mielettömän ala-arvoinen ja huono. Ja kun mä olin kuuluttanut kuulutuksen, että lennämme Pariisiin, ja näin, lentoajat ja kaikki, niin sieltä nousee herra, ottaa vyön irti ja kävelee taakse. Hän oli Monsieur Jouve, Ranskan Suomen suurlähettiläs. Ja hän tulee mulle kertomaan, että kuinka on mahdollista, että teillä on noin kaunis ranska. Niin hyvä, että mä en kuperannut siinä tilanteessa. Mulla on vieläkin semmoinen myötähäpeä. Mutta ja toinen kuulutus mulle tulee mieleen, joka oli Maarianhaminaan. Ja tapahtui taas siis niin, että ensin kuulutin suomeksi ja sitten ruotsiksi. Ja siellä taas yksi madame lähtee kävelemään, irrottaa vyöt ja lähtee kävelemään perään tänne ja sanoo, että vet fröken inte. Att det heter Mariehamn. Ensin kun tulin koneeseen, niin se tsekkaus, se että on kaikki ensinnäkin itsellä kaikki tavarat ja sitten se että on se kaikki mitä siihen tarjoiluun ja koko matkustamopalveluun tarvitaan niin että se on paikallaan. Mulla on ollut aina sit semmoinen vielä että mä tsekkasin aina ikkunat että ne ei ole vaan haljenneet. Se oli mun aina tsekkaus. Sitten mä olisin kysynyt, että mitäs toi konvaarien catering hoidettiin, mitä lennoilla tarjoiltiin? Et mitä tarjoiltiin? Niin. No olihan meillä ihan riippuen siitä, saattoi olla, nehän oli hyvin ihania ne kylmät, missä oli kylmä lautane ja jälkiruoka. Ja sitten no lämmin ruoka oli. Oli. Se oli aina kiinni siitä sanotaan, Helsinki-Pariisi, niin sehän on aivan selvää, että se aina ratkaisi se lentoaikaisen. Joo, ja sehän on selviä. Että niin kuin mä sanoin Pirjolle äsken, että tavallaan se lentoemäntähän on aivan semmoinen ratkaiseva siellä. Että sä saat sen joko loistamaan ja sä saat kukoistamaan sen kabiinin, taikka sitten et. Sehän on ihan ratkaiseva lentoemänä merkitys. Mä en tiedä, onko lentoyhtiöt ja onko Finnairkään koskaan sitä tajunnut. En tiedä. Mutta kyllä mulla on ollut, mä en ole koskaan elämässäni saanut mitään negatiivista. Et mä oon rakastanut aina näitä matkustajia. Ja sitten se, kun sä kysyit Tiia siitä, että niin kyllähän meitä sitten... Mä oon hirveän semmoinen tunnollinen ihminen ihan varmasti ihan yli, ihan menee överiskin. Niin kun mä laitoin Brikan siellä pantryssä, niin en olisi voinut ajatella, että se Finnairin sokeripala, että se olisi ollut väärinpäin. Siinä piti lukea Finnair, ei, ja niin se lähti. Jotenka kyllä meikäläistä kutsuttiin sokerivääntäjiksi, mutta ei se haitannut. Ei haitanut yhtään. Minkälainen työyhteisö teillä oli? No se oli kyllä, tietysti se on vaihteleva, koska tämän työn yksi erittäin hyvä puoli on se, että aina jokainen lento oli lento, jossa oli eri miehistö. Siinä oppi aina uusia. Aina oli uudet työkaverit ja sitten vielä se, että niin, se oli äärettömän niin kuin kehittävää ja interessanttia se, että tutustu aina uusiin kollegoihin. Oletko pitänyt yhteyttä työyhteisöösi lähtösi jälkeen? No itse asiassa on tämä ihana Evergreens, mutta mulla on ollut privaattielämä sillä tavalla aika raskas, vaativa.
että mä en ole niin kuin ehtinyt, ja mulla on iso perhe ja on lapsia, lastenlapsia, et cetera, niin mun unelma olisi ollut se, että mä olisin pystynyt enemmän olemaan, mutta en ole pystynyt. On joitakin sitten, tietysti joitakin kollegoja, joiden kanssa on ihan kovin läheinen ystävyys. Kukaan multa kysyy, että konveerilla sattuko koskaan mitään, niin kyllä sattui. Kerran, en muista mistä me tulimme, mutta olimme laskeutumassa Helsinkiin ja telineet ei tullut ulos. Ei ollenkaan. Ja sitä kesti äärettömän kauan ja me lennettiin aina sitten lennonjohdon päällä. Ja oli selvää, että semmoista tekoturbulenssiakin. Lennettiin varmaan puoli tuntia ja kun katsoin ikkunasta alas, niin siellä oli kaikki, rata oli vahdotettu. Ja kaikki ambulanssit ja poliisiautot, siellä oli kuin paljon vaan tätä pelastus. Ja sitten kun aika me pyörittiin siellä, ne ei koskaan tulleet esille ja sitten me laskeuduttiin ilmeisesti oletettuun maalle laskuun. Niin ei mitään, ne telineet tuli sieltä. Sinä päivänä konveerissa tapahtui se, minkä jälkeen mä en koskaan enää unohtanut mitään. Mulle kävi niin, että matkustajat, 44 istuu kaikki siellä paikoillaan ja kone on lähdössä rullaamaan. Kapteeni oli Ossi Härmälä. Ja juuri kun ollaan pikkusen rullattu, ollaan vielä ihan siinä, ollaan lähdössä rullaamaan, niin mä juoksen ohjaamoon. Ja sanoin, että Ossi, mun avaimet on tuolla, avaimet jäi kaappiin. Hän katsoo mua ja sanoo, että perhana nainen. Sen jälkeen mä avaan konverin oveen. Portaat laskeutuu, mä kipitän sinne hakemaan avaimet. Se uskomaton juttu tässä on se, että ne 44 matkustajaa, ne oli iloisia ja ne sanoi, että ai ne löytyi ne avaimet. Siis ne ihanat enkelimatkustajat. Tänä päivänä mähän olisin saanut potkut. Siis ihmiset oli ihania, kultaisia. Se oli aivan käsittämätöntä. Ja sen jälkeen mä en ole kyllä unohtanut mitään. Se oli niin kova paikka. No semmoinenkin, joka oli aika varhaista konver-vaihetta, kun taas Kekkonen oli silloin pääministeri. Ja ollaan Pariisissa. Ja mä oon takana siellä tsekkaamassa, laittamassa jotain. Väännänkö mä servettejä tai laitan jotain siellä kuntoon. Ja oli tapahtunut semmoinen lipsahdus, että kukaan ei ollut vahtinut ja Kekkonen tulee oveen. Mä katsoin, että kuka sieltä tulee. Ahaa, se on Kekkonen, pääministeri. Ja samalla kun, eihän mä tiennyt kuka sieltä, vaan kolisi jotain. Ja mä lauloin siellä jotain, oikein kovalla äänellä, kun mä lauloin hirveän paljon ja aina. Mä lauloin ja hän alkaa laulaa sitä samaa laulua, jolloin mä keksin, että hyvä luoja, se on Kekkonen. Siis mä sanoisin, että se on parhaimmillaan ollut ihana miehistö, niin se on ollut niin kuin leikkiä. Se on ollut semmoista ilosta leikkiä, pilvien päällä. Ai, kun se on ollut ihana. No kyllä kerran Kanariansaaren miehistökin, kun oli se Linruus, just se ikävä. Niin oli joku semmoinen, tomaattia ei olisi saatu tuoda ollenkaan, niin koko miehistö istui ja istuttiin pari tuntia ja syötiin ne kaikki tomaatit. Linruus, ihan sen vuoksi, että Linruus oli kenkku. Että hauskuutta on ollut, voi enempi hauskuutta. Työtä on ollut, mutta ihanaa työtä. Sitä olisi saanut olla vaan lisää, se on ollut niin ihanaa.